Kato, Sauli, terve. Terve. Mitä töpöhäntä? No tässä mä tulin just pelaamassa squashia pomon kanssa ja aukasen oven, niin meillä on kämppä jää täynnä kukkia. Sellaisia eksottisia kukkia siellä. Joo. Kaikenlaisia köynnöksiä roikkuu siellä kauniisti. Niin. Semmoisia pieniä viiriäisiä ja muuta tällaisia fasaneita ja metsopeuroja ja muuta tällaisia pikkusia juoksentelee mukaan. Niin. Nimenomaan. Mahdatko nyt tietää, mistä tässä nyt on? Kyllä, me pidetään hautajaiset siellä. Mitä teette? Me pidetään hautajaiset. Kato, Koposen kaveri Rantanen kuoli hyvin yllättäen ja me pidetään Rantaselle eksottiset hautajaiset. Rantasen elämä oli hyvin mustavalkoista. Me ajateltiin, että värilliset hautajaiset tälle pojalle ja Sassi. Just joo, pitäkää ihan rauhassa, mut ei mun kämpässä, hei pojat. Älä rupea nyt häslää, Sauli. Asia on nimittäin niin, että mulla oli Rantasen lesken kanssa sellainen aika inhimillinen suhde. Ja mä virittelin vahingossa sen sellaisen kuntoon, että Rantanen tuli kotiin töistä, niin vaimo kävi kiinni välittömästi. Rantanen kuoli onnesta siinä. Jasso. Näin on, kato. Meillä oli hyvin inhimillinen suhde noin 20 vuotta ja nyt kävi niin dramaattisesti, että se jäi sellaiseen latinkiin, että se iski kiinni kuin naaras hämähäkkiin ja söi sen uroksen parittelun jälkeen. Onko sä muuten soittanut sitaraa koskaan? Minä vai? En niin. ole. Sulla on sellaiset sormet, ne olisi hyvä näppäillä sitaraa, kato. Oikein pyöräytä pitää vähän. No. Justiis. Kato, noillahan pystyy, jos on käärmeongelmia, niin kannattaa soittaa sitaraa välillä. Se rauhoittaa ja se panee verenkin käärmeongelmia nimenomaan, Sauli, kato. Hei kun jätkät, hei nyt ne kukat pois mun kämpästä ja vähän äkkiä, ei älä rupea häsläämään, Sauli, nyt. Sä aina rupeat häslään, kun tässä on nyt tulossa sellainen tilanne, että me pidetään pieni hiljainen hetki Rantasen muistolle. Ota osaa. Musta hei... Älä nyt häslää yhtään siinä, kato käsi sydämelle nyt välittömästi, kun meillä on hiljainen hetki Rantasen muistolle. No niin. Täytyy sanoa, että kyllä mäkin pikkusen syyllisyyttä tunnen, kun hyvä kaveri sillä lailla ottaa ja lähtee yhtäkkiä, mutta se mulla on siinä rikkana rokas ja onnettomuudessa, että se oli niin onnellinen kuollessaan. Kato, se oli Rantasen vaimo kertoi, että se oli viimeisiä sanoja, kun se oli jutellut siinä, niin se oli sanonut, että hän on kuin Atlantin aalloilla, mainingeilla, kumijollassa. Ja toinen viimeinen hetki hän sanoi, että tämä on kuin katedraali. Olisiko mulla lainata 70? No ei oo, kun... Osta sä itse sitten ne suitsukkeet Rantasen vaimolle sinne. Se osta jotain imelää, se pitää imelästä. No niin, se on menoksena Andi Lennox. Ja äläkä säikähdä, kato, kun sä avaat sen pakastimen. Se on Rantanen, joka sillä pakastimessa hymyilee. No niin, morjes. Ei saatana ruumis.